Toppila. Jo pelkkä sana tuo mieleen eri aistimuksia, mielikuvia. Kaupungin osa, värikkään omalaatuisen kulttuurin tyyssiä, vanhan teollisuusympäristön sisälle puhjennut dynaaminen ja kehittyvä asutuskeskus. Mutta mistä Toppila on saanut alkunsa? Mikä määrittelee Toppilan? Toppilan historia katoaa ajan hämärään. Kukaan ei tiedä, mistä kaikki sai alkunsa, mutta legendan mukaan nykyisen Toppilan alueella sijainneessa metsässä liikuskeli vuosisatoja sitten naarassusi. Susi löysi hylätyt kaksospojat ja otti heidät huostaansa omina poikasinaan. Pojat varttuivat tarpeeksi vanhoiksi tislaamaan, jolloin emosusi jätti heidät oman onnensa nojaan. Kaksoset hallitsivat yhdessä Taskilan, Koskelan ja Tuiran väliin jäävää aluetta, jolla konttasi tuolloin vielä vain muutamia asukkaita. Varsinainen kirjoitettu historia alkaa vuonna 1698, jolloin oululaisen säätyläissuvun Vesa Gustaf av Oxenstierna kunnostautui pienessä ja keskisuuressa Pohjan-sodassa. Kuuluisassa Luulajan taistelussa Gustaf tuhosi yksinään yli divisioonan verran vihollisen siviilejä. Palkintona uroteostaan Ruotsin kuningas Karle Miljardis myönsi Gustaville säätyläisarvon, prinssin ja puoli valtakuntaa, eikä siinä vielä kaikki. Lunastaessaan lahjat puolen tunnin sisällä Gustav sai myös kätevän Nikkei Pahistiveitsen ja nykyisin Toppilana tuntemamme alueen. Tästä alkoi Toppilan kehitys ja väestön kasvu. Gustav nimesi alueen välittömästi Toppilaksi ja menetti sen muun omaisuutensa ohella seuraavana iltana korttipelissä jollekin tyypille. Kasvusykäystään käynyt Toppila joutuukin heti perustamisensa jälkeen rappiolle. Suomen sodan seurauksena myös Toppilasta tuli osa suuriruhtinaskuntaa. Tsaari Aleksanteri II ei muun imperiumin lailla lakkauttanut Toppilassa maaorjuutta, mutta päätti kuitenkin perustaa alueelle vedenpuhdistamon ja halpahallin. Uudistuksia ajanut tsaari Aleksanteri II kuoli drive-by-bombing-tapahtumassa, kun Narodne ja Voljapossen jäsen tappoi tuunatussa kiesissään kruisaalleen tsaarin Pietarissa. Tsaarin jatko-osaksi valmistui Aleksanteri III. Uusi tsaari ei ollut kuitenkaan Toppilalle suosiollinen. Koskelalaiset laativat kansalaisadressin, jossa pyydettiin keisaria slaavilaistamaan Toppila. Adressilla ei kuitenkaan ollut vaikutusta, sillä tsaarilla oli liiaksi ongelmia saksalaisten ja Luke Skywalkerin kanssa. Suomen saadessa vuonna 1917 yllättäen itsenäisyytensä myös Toppilassa havahduttiin juhlimaan. Ilonpito sai kuitenkin pian karvaan, happamahkon, kulmikkaan ja rönsyilevän jälkimaon, kun heräsi kiistaa siitä, pitäisikö itsenäisyyttä juhlistaa punkun vai valkkarin avulla. Sampania ei Euroopassa riehuvan sodan vuoksi ollut saatavilla. Ristiriita syveni entisestään, kunnes taistelut puhkesivat puna- ja valkoviinirintamien välillä. Puoli vuotta kestäneen putken jälkeen Toppilan väestön tietoisuuteen oli ankaran päänsäryn ohella jäänyt arpi, jonka umpeutuminen kesti pitkään. Kukaan ei tosin muista, voittiko kiistan punkku- vai valkkaririntama. Sisäisiä riitoja huomattavasti pahempi katastrofi oli kuitenkin tulossa. Kieltolaki. Tästäkin uhkaavasta katastrofista selvittiin kuitenkin huokauksella, kun asukkaat keksivät salakuljettaa pirtua Virosta gastrointestinaalikanavaan piilotettuna, jolloin poliisi oli voimaton. 1930-luvulla koko maan siirtyessä hiljalleen maatalousvaltaisesta kokonaisuudesta yhä teollisempaan suuntaan myös Toppila alkoi kehittyä teollisuuskeskukseksi. Syynä oli Alvar Aalto, joka korttipelihäviöstä raivostuneena pikastuksissaan suunnitteli, kaavoitti ja rakennutti alueelle usean vuoden aikana selluloosatehdaskompleksin. Koska tehdasta ei raskittu jättää heitteille, alkoi Oulu-osakeyhtiö harjoittaa näön vuoksi työtä alueella. Talvisodan aikana Toppila pommitettiin venäläisten toimesta maantasalle. Saksalaiset alppijääkärit rakensivat alueen uudelleen pian jatkosodan alettua, kunnes Lapin sodan alkaessa joutuivat vetäytymisen aluksi räjäyttämään alueen maantasalle. Välittömästi sodan jälkeen uudelleen rakentamisella oli suuri tarve. Heräteltiin suunnitelmia, joiden mukaan Toppilansalmen, Toppilansaaren ja Rantatoppilan alueelle rakennettaisiin täysimittainen kopio Venetsiasta. Mutta viime hetkellä museovirasto puuttui asiaan ja Toppila päätettiin rakentaa uudelleen samankaltaiseksi, jollaisena se oli ollut ennen sotia. Ennallistaminen onnistui helposti, sillä uudelleenrakennuslautakunta sai piirustusten ohella käyttöönsä satoja poliisin rikospaikkakuvia, joissa näkyi eri kulmista alueen jokainen yksityiskohta. Pian sodan ja uudelleenrakentamisen jälkeen koskelalaiset lähettivät Moskovaan adressin, jossa pyydettiin Neuvostoliittoa vuokraamaan Toppila ainakin 50 vuodeksi. Stalin ei kuitenkaan ehtinyt tehdä asialle mitään, sillä hänen vainoharhaisuutensa oli kehittynyt siihen mittaan, että hän epäili oman kehonsa luotettavuutta ja päätti varmuuden vuoksi teloittaa sen.
50-luvun jälleenrakennuskaudella koko maan kaupungistuminen näkyi myös Toppilassa. Yhä suurempi osa asukkaita oli työttömien renkien sijaan työttömiä tehdastyöläisiä ja toisaalta sisävessojen kannattajiakaan ei enää poltettu roviolla noitina. Tämä tehdaskausi jatkui vuosikymmeniä, kunnes 1980-luvulla tehdastoiminta vihdoin loppui. Se merkitsi paitsi tehdastoiminnan loppumista 1980-luvulla, myös alueen kaavoittamista yhä tiiviimmin asumiseen. 90-luvulle tultaessa alkoi uusi vaihe Toppilan historiassa. Vanhoja hylättyjä teollisuusrakennuksia otettiin uusiokäyttöön. Aluetta siistittiin rakentamalla vehmäs puistoalue jättömaan päälle ja karkottamalla laitapuolen kulkijat kaduilta vuokra-asuntoihin. Nykyisin Toppila on omalaatuinen, moderni ja jatkuvasti kehittyvä kaupunginosa, jossa tärkeimmät palvelut ovat lähellä. Oulun asema tietotekniikan pohjoisena osaamiskeskuksena näkyy myös Toppilan teknistymisenä. Vuonna 2006 Toppilaan saatiin hankittua VHS-videonauhuri. Tulevaisuuden näkymät ovat suotuisat. Toppila kehittyy, kasvaa ja laajenee jatkuvasti. Nykyisellä kehitysvauhdilla alue käy kuitenkin liian pieneksi, ja elintilaa saadakseen Toppila anneksoi siihen historiallisesti kuuluvan Koskelan. Sen jälkeen valloitetaan Tuira, Taskila ja Rajakylä. Ja pian